se on ikään kuin jatkuva tavoite, se oman tyylin ja ajatuksen löytäminen jaksosta toiseen. Ja se on se tärkein osa sitä motivaatiota mun mielestä, että kun löytää sen oman juttunsa ja kun se loksahtaa kohdalle, niin siitä tulee myös se motivaatio yhä uudestaan. No joo, mä itsekin tuossa, että silloin kun mä ton oman ekan kameran ostin ja sitten mä tein niin kuin 4 videoa 4 päivässä, mä huomasin, että tää on tosi addiktoivaa itse asiassa. Videolla esityminen on silleen jännittävää eri tavalla kuin se live-esiintyminen esimerkiksi jollain business-lavalla. Se on eri asia ja se tekee sitten ehkä sen addiktoivan rokkikokemuksen, että se on niin kuin hurjaa kuitenkin yksinään esiintyä esimerkiksi kameralla. Mutta totta kai ei se ilman harjoittelua synny, että okei, mä oon itse 20 vuotta kiertänyt areenoja isoja ja pieniä, että mä voin mennä tonne ja puhua 300 johtajalle. Mm. Mä tunnen itseni ihan kotoisaksi olla isolla lavalla tai sitten niin kuin puhua, vetää keskustelua pienryhmälle. Mutta sitten kun ekan kerran otti niin kuin se, että nyt mä rupean puhumaan kameralle, niin sä et pysty niin kuin siirtämään tavallaan sitä, mitä sä teet esimerkiksi live-lavalla kameralle. Et se on kyllä niin kuin ihan oma areenansa.